Oikein mukavaa iltaa sinne Suomeen. Tiedän, että siellä jo odottelette. Olen pikkusen myöhässä tänään, mutta täällä on vähän semmoinen ikävä tilanne täällä meidän alueella. Täällä on 3 päivää satanut kaatamalla ja meidän kylä tulvii ja koko kaupunki tulvii, lähikaupunki ja lähikylissä on tulvia. Kaikki on ihan, meidän kyläkin on, kävin aamulla, uskaltauduin lähtemään sitkeänä sissinä ihan käymään tuolla leipomossa, niin ihan polviin asti oli vettä siinä tiellä ja se tie oli ihan kuin joki, että se virtasi sieltä ylhäältä alaspäin, että nyt jos joku voisi kumiveneitä tänne lähettää, niin ne olisi kyllä varmasti kova sana. Sireenit on soinut vähän väliä ja kirkon kelloja soittelevat vähän väliä ja ihmiset on kerääntynyt tuohon taas siellä soi kirkon kello, semmoinen hälytyskello. Niin ihmiset on kerääntynyt tuonne kaupungin talolle, kun on kodit täyttynyt vettä ja on tullut suuria tuhoja. Tämä meidän lähikaupungin joki tulvi ja täällä meidän kylän takanahan menee myös joki ja sekin tulvii. Ja sieltä on yksi, kun siellä on jotakin esteitä, niin kuin ovat laittaneet, en tiedä miksi niitä sanotaan suomeksi. Olisiko se pato, en muista sitä sanaa, niin siellä oli tänään yksi niistä esteistä oli rikkoutunut ja sieltä tulee vedet ja ihan valmiina on se toinenkin, mikä on täällä meidän puolella, mutta ei sieltä ne vedet varmaan ihan tänne saakka pysty tulemaan. Tämä meidän kortteli, missä mä asun, niin tämä on jostain syystä, tämä on vähän ylempänä ilmeisesti, että tätä meidän korttelia tässä, niin ei ne vedet sillä tavalla ole toistaiseksi ainakaan haitaneet, että ei ole vahinkoja näissä. Naapuri sanoi, että oli vähän vettä tullut sisälle, mutta ei tietääkseni muilla tässä lähitaloissa ole mitään. Mutta sitten kauempana niin ihmisillä on tullut koteihin vettä ja ovat jotkut, monet on lähteneet kodestaan ja ovat tuolla kaupungin talolla nytten. Kaupungin puheenjohtaja kierteli ja ilmoitti, että jos on vettä tullut kotiin, niin voi tulla sinne kaupungin talolle, jotka haluaa, että sinne voi mennä kaikki. Ja minun poika oli yövuorossa tuolla, meni eilen illalla 10 aikaan töihin tuonne lähikaupunkiin. Tästä on semmoinen 3 kilometriä sinne. Ja pääsi 6 aikaa aamulla töistä, niin ei päässyt kotiin tulemaan, eikä pysty tulemaan vieläkään, että sieltä on tiet poikki. Odottakaa ihan hetki. Halo. Tapio Ikäheimo täältä Viitasaaresta, terve. Hei. Kuule, mulla on justiin tuommoinen lähetys on täällä YouTubessa tällä hetkellä, niin voisitko soittaa vähän myöhemmin? No kiva. No, taikka minä voin soittaa sinulle. Okei. No hei. Sieltä jo huolestuneet alkaa soittelemaan ja kyselemään, että onko täällä kaikki kunnossa. Niin poika ei päässyt tulemaan aamulla kotiin ja siellä oli poliisit laittaneet tiet poikki ja hän meni sitten pomonsa luokse, meni nukkumaan ja ilmeisesti ei vielä tänäänkään pääse, kun siellä on kaikki tiet poikki eikä me päästä mihinkään liikkumaan. Ja
vaikka autokin nyt olisi, niin, mutta pojallahan on auto, mutta vaikka autokin olisi, niin, niin ei pääse mihinkään liikkumaan, kun on kaikki veden peitossa. Et ihan nämä, tässä on tämmöisiä jalkapallokenttiä, niin ne on ihan järviksi tulleet, että täällä on todella paljon nytten vettä. Toivotaan, että tämä vesisade loppuisi jossain vaiheessa ja sieltä sukulaiset on alkanut läheiset soittelemaan ja kyselemään, että onko kaikki kunnossa. Mutta toistaiseksi ainakin kaikki on ihan hyvin. Ja tuossa yhdessä lähikaupungissa, tästä on suurin piirtein 90 kilometriä. Tämä on niin kuin koko tämä meidän maakunta, niin täällä on tulvia ihan joka puolella ja on muuallakin päin Kreikkaa. Niin siellä Voloksessa 90 kilometriä suurin piirtein täältä, niin siellä on ihan hukkuneita. Että muistaakseni 6 henkilöä on jo hukkunut siellä ja siellä on valtavia tulvia. Joku silta oli sortunut ja teitä on mennyt poikki ja naapurikaupungissa on kanssa, siellä on joki tulvinut. Että täällä on aivan hirveät katastrofit tällä hetkellä. Ja mä siitä sanoinkin jo aikaisemmin, että kun oli niitä tulipalojakin, että katsotaan nyt sitten, kun alkaa tulla sateet, että sitten tulvii taas ja aivan varmasti. Ja nyt sitten, missä sateita on, niin siellä tulee sitten tulvia joka puolella. Ja tämä on ihan hirveitä, koska tämä on nyt 3. päivä ja tulee ihan kaatamalla vettä. Että se saattaa niin kuin vähän aikaa loppua se vesisade, mutta sitä vettä tulee ihan kaatamalla. Että se on ihan hirveitä. Aivan uskomatonta. En mä ole tämmöistä nähnyt kyllä aikaisemmin, että uskon kyllä, että kovasti on harppia taas käytetty ja meidän pääministeri hän sanoikin tuossa jo joku pari viikkoa sitten, siitä jo kauan, oli silloin vähän ennen niitä tulipaloja, ennen kuin tulipalot alkoi, niin sanoi, että, eli joku kuukausi takaperin, pari kuukautta sitten, niin sanoi, että joo, että kyllä me tiedetään, että tulee tulipaloja ja tulee tulvia ja tulee maanjäristyksiä, eli nyt ne maanjäristykset meiltä vaan sitten puuttuu, että täällä on todella on todella surkea tilanne ja en tiedä nyt sitten, että miten se huominen päivä sitten valkenee. Ja tässä on yksi semmoinen kylä, missä mustalaisia asuu yhdessä kylässä ja se on niin kuin vähän alempana, niin ne siellä tulvii aina hirveästi joka kerta, että ne heidät joutuvat viemään aina tuonne stadionille sitten turvaan sieltä. Ja en tiedä, niin kuin miten ihmiset jaksaa niin kuin kaikkea tätä asiaa niin kuin tehdä ja auttaa muita ihmisiä, että kun tuntuu, että ei voimat välttämättä riitä siihen kaikkeen, että se tuho on niin suurta ja on niin paljon. Lähikaupungissa on taas kaikki liikkeet on täyttyneet vedestä ja ihan niin kuin pari vuotta sitten, kun oli tulvat, niin ihan sama juttu taas. Valtava katastrofi kaikille. Ja ne korvaukset, mitä sitten itse kukin saa niistä liikkeistä, kun on mennyt tavarat pilalle ja kaikki pilalle, niin ne on ihan mitättömiä. Todella, todella, todella ikävää. Mutta yritetään pysyä voimissamme täällä ja missä sitten tarvitsevat apua ja jos vaan pystytään, niin varmasti autetaan. Iltaa sinne Satu ja EP ja Katsu ja Valora. Odottelitte jo, tiedän, olin kyllä myöhässä ja tässä on vähän kun ihmiset soittelee ja sukulaisetkin on soitellut Ateenasta ja kyselevät, kun uutisissa vaan näyttävät täältä meidän alueelta näitä tulvia. Ei lopu puhelimen soitut kyllä.
Kyllä, joo, on ollut tuota, niin noita kemikaalivanoja täälläkin on ollut aivan hirveästi, ja harppiahan ne käyttää täällä meillä valtavasti. Merja on tulossa tämän kuun lopulla. No, nämä on mennyt ohi siihen mennessä. Ja nyt vaan sitten niin rukouksia paljon, niitä tarvitaan täällä. Kumiveneelle olisi kyllä todellakin ollut tarvetta myöskin. Täytyy yrittää tämän suuren katastrofin ja surun keskellä, niin yrittää vähän pysyä voimissaan ja vielä vaikka vähän huumorilla välillä ajatella, että ei niin menisi energiat matalalle. Ajattelin tänään vähän puhua kodin energioista. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin että muutkin pääsee mukaan, niin tähän minun kanavalle voi kirjautua, eli voi tilata tämän minun kanavan. Ja kanavaa voi auttaa ja tukea superkiitoksella ja superchatilla, superstickersillä. Ja painakaa peukkuja sinne videon alle. Ja sitten semmoinen tiedote vielä, että minä olen laittanut tuonne minun sivuillenikin Facebookiin, niin teen semmoisen ryhmäterapian ensi sunnuntaina, eli 10. syyskuuta ja 7 aikaan illalla. Ja se on uusi terapia, ja se on semmoinen yhdistelmäterapia arkkienkeli Samuelin terapeuttien ja arkkienkeli Gabrielin terapeuttien terapia. Oikein kiva semmoinen yhdistelmäterapia. Että jos joku haluaa tulla mukaan ryhmähoitoon, niin minun sivuiltani löytyy sitten lisätietoja ja voi ilmoittautua sähköpostiin tai Messengerin kautta. Eli minun sivut Facebookissa, Elenin hoidot ja tulkinnat, niin sieltä löytää. Ja on siellä muitakin, jokunen uusi hoitokin, niin voitte tutustua sieltä. Ja nyt joitakin hoitoja teen myöskin Messengerin välityksellä, että semmoinenkin mahdollisuus on. Esimerkiksi pahan silmän poistoa ja kiroksen poistoa, magian poistoa ja pimeyden energioiden poistoa. Ja teen sitten vielä yhden semmoisen yhdistelmähoidon, teen Messengerin välityksellä, runsauden enkelien terapeuttien ja äitimarian terapeuttien terapia. Niin semmoisen teen myöskin Messengerin välityksellä, jos joku on kiinnostunut. Ja lisätietoja löytyy sitten sieltä minun sivuiltani. Ja sähköpostini osoite löytyy kaikkien videoiden alta. Minulle voi laittaa viestiä ja voi tilata hoitoja ja tulkintoja, jos joku haluaa. Ja mennäänpä sitten näihin kodin energioihin. Eli meidän pitäisi huolehtia meidän omista energioistamme, että ne olisivat tasapainossa. Mutta se ei ihan riitä, että pitäisi olla ne kodinkin energiat tasapainossa, että olisi se energiatasapaino riittävä. Ja sitten voi esimerkiksi olla, että on omat henkilökohtaiset energiat tasapainossa. Mutta jos ei ole kodin energiat tasapainossa, niin silloin ne saattavat jumittaa niitä energioita. Ja ajattelin vähän puhua tästä Feng Shui-jutusta teille tänään. Se on varmasti teille monille tuttu, tai ainakin joku olette kuulleet Feng Shuista. Ja Feng Shui on semmoinen muinainen energiajärjestelmä. Ja jotta ilmaisisit voimallisuuttasi ja voisit yhdistyä korkeamman minäsi kanssa, niin olisi tärkeää huolehtia omista energioista. Pitäisi puhdistaa ja tasapainottaa energioita, ja myös kodin energioilla on valtavan suuri rooli. Ja voisitte ihan miettiä, että tuntuuko se oma koti turvalliselta ja mukavalta paikalta.
että se on semmoinen turvapaikka niin kuin päivän päättyessä. Ja nukutko hyvin yöllä ja heräät ilman, että on päänsärkyä tai hermostuneisuutta tai negatiivisuutta ja herätkö aamulla pirteänä kodissa? Taikka tuntuuko energiat raskailta kodissa? Onko ehkä riitoja perheen kanssa tai kumppanin kanssa, ystävien, työkavereiden, sukulaisten? Ja voisit miettiä, että oletko sinä kodissasi todellinen itsesi ja luova itsesi? Ja antaako kodin energiat sinulle motiiveja meditoida ja visualisoida ja tunnet semmoista rauhallisuutta ja mukavuutta? Ja silloin kun Feng Shui yhdistyy vetovoiman lain kanssa, puhuttiinkin tästä vetovoiman laista jo aikaisemmin, niin silloin se näyttää, miten tasapainotat energiat ja voit vetää puolesi runsautta. Ja näyttää, miten voit ohjata positiivisen energian virtauksen sinun tilasi. Ja voit laajentaa sen virtauksen myöskin eri elämän osa-alueille. Ajattelepas kotiasi ja missä vietät kodissasi enemmän aikaa. Mitkä on ne kolme asiaa, joista pidät eniten kodissasi? Ja miksi uskot, että ne on kaikkein parhaimmat? Ja mitkä ovat sitten taas kolme asiaa, joista et pidä kodissasi? Ja miksi uskot, että et pidä niistä kolmesta asiasta? Ja kerron sitten muutamia vinkkejä, miten voit ihan välittömästi parantaa kotisi energioita ja miksi Feng Shui on tärkeä. Feng Shuihan merkitsee ilmaa ja vettä ja yhdistyy ympäristösi virtauksen kanssa, eli siellä missä elät, työskentelet ja nukut. Ja sehän vaikuttaa sinun jatkuvasti. Se on yksi tärkeä asia, johon monet ei kiinnitä huomiota. Taikka eivät katso, että se olisi tärkeää. Ja uskon, että varmasti olette joskus tunteneet, kun olette menneet johonkin tilaan tai jonkun kotiin, miten siellä on harmoniaa ja rauhallisuutta ja seesteisyyttä. Varmasti teille monille on tullut semmoinen tunne, kun olette menneet johonkin kotiin jonkun luokse. Eikö niin? Taikka sitten taas päinvastoin, jos menet jonnekin, niin saatat tuntea raskaan ilmapiirin. Raskaita energioita. Taikka ehkä ahdistaa. Taikka tulee huono olo. Ja voi tulla semmoinen olo, että no en varmasti kyllä tule enää uudestaan tänne. Varmaan on teille tapahtunut myös muille tämmöisiä asioita. Ainakin teille, jotka tunnette energioita, olette vähän herkkiä, niin on hyvin helppo tunnistaa tilojen energiat, jos jonnekin menee. Ja ymmärtää, että missä on positiivinen energia ja missä negatiivinen. Eli sillä hetkellä tunnet sen feng shuin, joko hyvän tai huonon feng shuin. Ja todellakin Feng Shui on eräs muinainen että, vaan se on energiajärjestelmä, joka vaikuttaa meihin jatkuvasti. Vaikuttaa kuinka tunnemme ja ajattelemme ja vaikuttaa tietoisiin ja alitajuntaisiin kokemuksiin. Ja vaikuttaa ihan kaikkeen jatkuvasti. Ja sitä voisi ihan kutsua niin kuin kodin vetovoiman laiksi. Ja osa vetovoiman lakiahan on myöskin Feng Shui. Ei ole vain sitä, että käytät mieltäsi vetääksesi puoleesi sitä, mitä haluat, tai että luoden oikeat energiat käyttäen kiitollisuutta ja positiivisuutta
vedät puoleesi haluamiasi asioita. Siitä vetovoiman laista puuttuu vielä yksi kolmasosa ja se on feng shui. Ja feng shui vaikuttaa terveyteen, vaikuttaa ihmissuhteisiin ja onnistumisiin elämässä. Ja feng shui on tärkeää itsetuntemuksen ja meditoinnin lisäksi. Jossain vaiheessa jopa henkisille opettajille ja henkisen polun kulkijoille saattaa tulla hetki, että tuntee, että asiat ei parane. Ne ei mene eteenpäin eikä edisty. Esimerkiksi joissakin työn tuloksissa. Ehkä itse tuntemuksessa ja henkisessä kehityksessä silloin voi puuttua jokin tieto. Ja feng shui perustuu syntymäaikaan ja voi avata vetovoiman lain. Ehkä olet yrittänytkin parantaa elämäsi osa-alueita eri tavoin. Ja on hyvä tietää tekniikoita, jotta voisit lisätä hyvää onnea elämässäsi ja kodissasi. Työskennellen viettäen aikaa perheen kanssa ja niillä hetkillä olisi annettava huomiota siihen, missä elät. Ja olisi annettava huomiota myöskin siihen, että missä nukut ja missä työskentelet ja millä tavalla se sinun vaikuttaa. Koska jatkuvasti kuitenkin niin 24 tuntia vuorokaudesta, niin olemme jossakin tilassa, eikö niin? Ja se tila luo meille sitten yhden todellisuuden. Oletko sinä ehkä onneton todellisuuden kanssa, jota elät nyt? Tai mitä tapahtuu elämässäsi? Ja ehkä olet kokeillut vaikka mitä. Tai annoit vaan olla, etkä antanut huomiota niille asioille. Ihan ensimmäinen asia, jonka voisit tehdä tilassasi, jotta voisit luoda sinne harmoniaa, niin se on järjestys. Eli laitan tavarat järjestykseen ja poista kaikki, mitä et tarvitse. Kuinka tärkeää se on? No, se on yksi tärkeä asia feng shuissa, koska feng shui tarkoittaa virtausta. Eli se, mitä on jumissa ja se, mikä estää, vaikuttaa myös siihen, mitä tunnet sisälläsi. Jos avaat kaapin, jossa on sekamelska ja kaos, eikä se ole järjestyksessä, niin se antaa viestin tai merkin alitajuntaasi. Eli antaa semmoisen viestin, että anna minun olla sotkuinen ja suljettu sydän, kun vaatteita on siellä ja täällä ja tavaroita, etkä niitä kerää. Ja luo sitten yhä vähemmän tilaa itsellesi elää ja työskennellä. Ja kun avaat tilan ympärilläsi, niin silloin luot harmoniaa myös ihmissuhteisiisi. Eli silloin on hyvä laittaa järjestykseen niitä tavaroita, että ei olisi siellä täällä tavaroita. Ja sitten seuraavina päivinä, jos avaat kaappisi ja laatikkosi, joka saa sinulle huonon olon joka kerta, kun avaat sen, niin laitat ne järjestykseen ja heitä pois tavarat, joita et tarvi, jotka ei toimi. Tai semmoisia tavaroita, joita et aio todellakaan käyttää. Koska vetovoiman lain semmoinen yhdistävä rengas on se, että tulokset näkyy ympäristössäsi. Ja yksi semmoinen pieni vinkki, että miten asetat itsesi omaan tilasi, vaikuttaa siihen, miten ajattelet, kuinka tunnet ja miten helposti ilmenevät energiasi. Sitä kutsutaan voiman asemaksi.
Ja ei se ole ollenkaan vaikea. Kun olet jossakin huoneessa, taikka esimerkiksi on joku tapaaminen, tapaat jonkun, niin pidä huoli siitä, että näet aina ulko-oven. Äläkä koskaan istu selkäoven päin. Älä koskaan istu siten, että et näe, kuka tulee ja menee sinne huoneeseen. Tämä on jännä asia minun mielestä. Ja kun teet sen, niin huomaat, että mahdollisuudet on näkyvimpiä. Ja sinulle tulee enemmän ideoita. Olet ehkä luovampi ja tunnet, että sinua kunnioitetaan enemmän. Ja todellakin tämä on semmoinen asia, että minä yleensä, jos menen johonkin, niin automaattisesti olen etsinyt aina istua sinne, mistä näkee niin kuin ovelle. Et se on jotenkin automaattisesti tullut. En tiedä, onko teille muille tämmöinen tuttua. Ja sitä kutsutaan kuningattaren tai kuninkaan paikaksi. Eli olet kuningattar tai kuningas tilassasi. Jos istut selkä käännettynä ovelle, niin et ilmennä itseäsi. Et ilmennä itseäsi tilan kuningattarena tai kuninkaana. Ja sinun täytyy kokea voimaantumista. Voisit kokeilla aluksi tapaamisissasi, kun tapaat ystäviäsi, tai kun syöt tai istut sohvalla, kun olet toimistossasi, niin asetu siten, että perifeerinen näkösi on siten, että näet oven, aina oven päin. Ja sitten mihin katsoisin, jotta vaihtaisin feng shuin? No tilan sisäänkäynnille, eli kotisi sisäänkäynnille. Se tarkoittaa, että universumi tulee tilasi sinun kauttasi. Ja se, mitä näkee ensin, muodostaa joko vieraanvaraisuuden tunteen, taikka tunteen, että se työntää takaisin universumiin. Eli sinun olisi tuotava universumi luoksesi ja sinun olisi tunnettava vieraanvaraisuutta. Eli ensin, kun menet sisälle johonkin, niin mitä näet, kun tulet sisään jonnekin? Esimerkiksi jos näet kenkiä lattialla, niin siitä tulee mieleen, että no, siellä on mahdollisesti taloudellisia ongelmia. Jos roikkuu joku vanha takki tai näet kaaosta, kun menet sisään, niin ja kun menet sisään, ei ole vieraanvaraisuuden tunnetta, ei ole kauniita värejä. Eli semmoinen ensivaikutelma jostakin tilasta. Jos menee johonkin tilaan ja siellä on kauniit värit, siellä on ehkä kuvia sitä henkilöstä, joka asuu siellä, kuvia hänen perheestään. Tai kun menee johonkin yritykseen, niin siellä on joku kaunis yrityksen tunnus. Ja sillä tavalla näytetään niin kuin universumille se vieraanvaraisuuden energian tuntemus. Sitten feng shuissa hyviä värejä sisäänkäynnille on esimerkiksi aina oranssi on semmoinen hyvä väri sisäänkäynnille. Ja myöskin hyviä värejä on peiken väri, keltainen, vaaleanpunainen ja vihreä. Sisäänkäynnillä olisi hyvä välttää paljon, että ei laittaisi kovin paljon punaista ja sinistä. Ja sitten jos haluat vetää puoleen feng shuilla enemmän runsautta, niin silloin olisi hyvä nähdä värit runsautena. Ja runsaushan voi olla runsaus esimerkiksi uralla tai työssä, taloudellisissa asioissa, monien tulojen virtauksia. Miten voisit aktivoida sitten sitä runsautta?
silloin pitäisi huolehtia siitä, että pitäisi tarkastaa työtila. Eli se toimisto, missä työskentelet, tai työhuoneessa, tai mikä tila tahansa, jossa sinulla on tuloja, niin se pitäisi tarkastaa. Ja sinne olisi hyvä asettaa kullanvärisiä tai kultaisia, no kultaiset on varmaan niin arvokkaita, mutta semmoisia jotakin kullattuja, kullanvärisiä esineitä sinne lähelle. Voi olla joku patsas tai joku kaunis koriste-esine, tai esimerkiksi kullanvärinen kynttilä, voi olla jotakin kuviakin, niin, tai kullanväriset kehykset, mitä tahansa kullanväristä. Ne olisi hyvä asettaa lähellesi, esimerkiksi jos sinulla on työhuone tai työskentelet jossakin tilassa, niin kullanvärinen on runsauden väri ja se vetää puoleen sitten runsautta. Kullanvärinen tuo kehityksen tunnetta. Tuo tunnetta, että menet eteenpäin seuraavaan vaiheeseen. Ja jos haluat olla paras jokaisessa kokeessa, niin hankin kultamitali, jos haluat runsautta. On hyvä. Ja kristalleista on sitten kultapyritti on semmoinen, mikä vetää runsautta puoleensa. Ja toinen on sitriini, niin niitäkin voit asetella. Mutta muistattehan aina antaa käskyn niille. Ensin puhdistatte kristallit ja sitten annatte käskyn niihin kristalleihin, koska ei kristallit muuten työskentele. Muuten ne on vain koriste-esineitä. Et jos ei kristalleja puhdisteta ja vihitä omaan käyttöön ja anneta käsky siihen, niin ei niistä ole apua. Eli pitää antaa se käsky vetää puolen runsautta. Et tämä olisi hyvä myöskin muistaa. Eli jos haluaa runsautta vetää puolensa, niin pitäisi huolehtia siitä, että ympärillä on kultaista energiaa. Ja tässä on tämmöisiä muutamia vinkkejä. No sitten ehkä nousee monille kysymys, että vaikuttaako se feng shui rakkauselämään? Kyllä se vaikuttaa rakkauselämäänkin. Ja silloin olisi feng shuissa keskityttävä sinne makuuhuoneeseen. Eli hyvä olisi mennä ja katsoa, mitä kuvia on siellä makuuhuoneessa. Jotakin maalauksia tai mitä sitten on jotakin kuvia siellä. Niin jos on vain yksinäisten ihmisten kuvia, niin silloin vedät puolesi yksinäisyyttä ja suhteen puuttumista. Ja erityisesti olisi kiinnitettävä huomiota siihen, että mitä riippuu pääsi yläpuolelle. Olisi hyvä huolehtia, että siellä ei olisi vedenkuvia. Koska jos on vedenkuvia, niin silloin ei ole tunteellista tasapainoa. Ja jos on vain yksi ihminen, niin se on semmoinen viesti, että on vain yksi ihminen sängyssä. Eli se ei auta vetämään niin kuin puolen rakkauskumppania esimerkiksi. Ja en tiedä, varmaan monet tietääkin peileistä ehkä feng shuihin liittyen, että myöskin peilit makuuhuoneessa vaikuttaa. Esimerkiksi yksi peili sängyn vierellä tai sängyn vastapäätä. Niin se aiheuttaa kahta asiaa. Jos olet yksin, niin se kaksinkertaistaa yksinäisyyttä. Eli silloin on vaikea vetää kumppania puolensa. Ja jos on kaksi henkilöä siellä nukkumassa ja on peili sängyn vierellä tai vastapäätä, niin se aiheuttaa enemmän stressiä ja pelkoa. Ja vetää myöskin kolmatta osapuolta mukaan suhteeseen. Eli peitä peilit yöksi, kun nukut. Nämä on tämmöisiä perusasioita. Ja makuuhuoneeseen semmoisen rauhallisen unen saa pastelliväreillä. Eli jos joku aikoo maalata
makuuhuoneen esimerkiksi, niin semmoiset lempeät värit on kaikkein parhaimpia. Ja rauhalliseen unen esimerkiksi auttaa vaaleansininen väri, että sinisethän on rauhoittavia värejä, mutta se vaaleansininen varsinkin, niin se on erittäin hyvä väri makuuhuoneeseen. Ja sitten myöskin kasvit kodissa on tärkeitä. Niin niitä voisi asettaa. Kasvithan on eläviä organismeja ja luovat voimallista energiaa ja positiivista energiaa. Kasveja suositellaan olohuoneeseen yleensä, taikka tilaan, jossa syöt, tai keittiön ja myöskin työtilasi. Mutta hyvä olisi välttää laittamasta makuuhuoneeseen kasveja. Ja erityisiä kasveja, joissa on neuloja, piikkejä tai semmoisia teräviä kärkiä, niin ne tuo yleensä myrkyllistä energiaa. Eli hyvä olisi valita kukkia esimerkiksi, jotka kukkivat. Ja parhaimpia kasveja feng shuissa on semmoiset kasvit, joissa on pyöreät lehdet. Ja ihan parasta on, jos asetat kasvit itäkohti tai kaakkoon ja olohuoneen eteläiseen suuntaan. Eli tässäkin tämmöisiä vinkkejä. Koska silloin niissä on suurempi energiavärähtely. Ja mitä feng shui siis tekee? Feng shuihan antaa viestiä universumiin. Ja ajoittain ehkä ajattelet, että sinulla on ne viestit päässä. Visualisoit, rukoilet, meditoit. Mutta ehkä mahdollisesti vetovoiman laki ei toimikaan. Koska ensimmäinen taso, jossa ilmoitat tavaroita, on se ympäristösi. Eli se, mikä puuttuu, on seuraus siitä, että lähetät väärän viestin universumiin. Voit sanoa, että mieli on kaikki, mutta sinun kodillasi on oma mielensä. Ja se on erittäin tärkeä. Ja kotisi mieli on suurempi ja toimii jatkuvasti. Tämä olisi hyvä muistaa. Ja ehkä päivittäin keskityt tavoitteisiisi ja olet aktiivinen. Tarvitsee kuitenkin yritystä, että olisi kiitollisuutta ja positiivisuutta ja pitäisi keskittyä positiivisuuteen tavalla ja kotisi voi tukea sinua siinä ja auttaa siten, että sinulla olisi tietoisesti ja alitajuntaisesti jatkuva positiivinen suuntaus, jopa silloin kun unohdat olla positiivinen. Silloinkin sinun kotisi lähettää merkin universumille. Ja silloin, kun on oikeat energiat ympärillä, niin silloin voit nähdä muutoksia. Energiat nousee ja värähtelyt nousee, taajuudet nousee ja jopa aura muuttuu. Ja ei todellakaan ole mitään vaikeaa tämä feng shui. Eli vaihdat vaan, ehkä voit vaihtaa vähän jotakin huonekalujen paikkoja tai laitat oikeita kuvia tai vaihdat värejä ja järjestät paikat ja heität kaikki turhat pois. Että ei se todellakaan niin ole mitenkään vaikeaa. Ja sitten on olemassa ihan semmoisia feng shui-kasveja. En tiedä, oletteko näistä kuulleet. Ja ne feng shui-kasvithan tuo hyvää onnea ja positiivista energiaa. Ja muutamia semmoisia kasveja on esimerkiksi bambu, sitten on orkidea. Orkideahan on hedelmällisyyden symboli ja rakkauden tehoste. Ja sitten yksi semmoinen feng shui-kasvi on anopin kieli. Ja käärmekasviksihan sitä myöskin kutsutaan. Ja myöskin yksi kasvi on viikuna.
Ja peikonlehti on hyvä feng shui kasvi. Ja sitten on niitä rahapuita, eli rahakasvit. Esimerkiksi kastanja sutipuu. Ja nämä tuo vaurautta ja onnea. Ja sitten on olemassa semmoiset kuin jadekasvit. Ja semmoinen kasvi kuin pilea. Tätä en tunne kyllä. En tiedä, onko teille muille tuttu. Ja sitten viimeisenä on kumipuukasvi. Niin nämä kaikki on semmoisia feng shui-kasveja. Ja kasvethan on oikein hyviä kodissa. Ja ihan tutkimusten mukana viherkasvithan auttaa vähentämään esimerkiksi masennusta. Ja kasvit poistaa ilman epäpuhtauksia ja viherkasvit yhdistetään myöskin terveyteen ja paranemiseen. Ja sitten on olemassa ihan erikseen semmoisia kasveja, jotka myöskin vetää puolensa negatiivista energiaa. Ja yksi varsinkin semmoinen on aloe vera, että aloe verasta kyllä, jos on paljon negatiivisuutta kodissa, niin siitä huomaa, jos aloe vera ei voi hyvin tai se kuihtuu ja kuolee, niin silloin on ollut negatiivisuutta kodissa. Että se on semmoinen kasvi, mikä vetää hirveän helposti negatiivista energiaa puolensa. Että jos aloe veran hankitte, niin pitäkää huolta, että kodin energiat on tasapainossa, niin silloin se kasvi voi hyvin. Ja feng shuissa viherkasvit symboloi elämän energiaa, elämän voimaa, terveyttä, menestystä ja vaurautta. Ja niin kuin jo aikaisemmin sanoin, niin parhaimpia feng shui-kasveja on sellaiset, missä on pyöreät lehdet. Ja todellakin niin kodin energiat olisi hyvä olla tasapainossa. Ja näillä feng shui-jutuilla voi hyvin helposti niin auttaa vähän niitä kodin energioita. Ja eikä tarvitse niin kuin valtavia muutoksia tehdä. Ja sitten niin kuin voi myöskin vähän värähtelytasoa kodissa, niin voi nostaa esimerkiksi eteerisillä öljyillä. On monenlaisia eteerisiä öljyjä. Niitä voi laittaa diffuuseriin tai tuikkulyhtyyn. Ja voi sitten haihduttaa ilmaan. Et siinä voi itse kukin sitten niitä omia tuoksujaan laittaa sinne, että mikä niin kuin itsestä tuntuu hyvältä, että jokaisella ihmisellähän on erilainen maku sitten tuoksuihin liittyen, mutta eteeriset öljyt on erittäin hyviä nostamaan energioita ja tietenkin suitsukkeita voi myöskin käyttää. Ja kodin energioiden varsinaisessa puhdistuksessa niin voi niin kuin jokainen voi minun mielestä Isä meidän rukouksella ja suitsuttamalla voi puhdistaa kodin energioita, mutta täytyy muistaa, että se on pinnallista puhdistusta. Että sitten jos on kodissa jotakin negatiivisia olentoja tai eksyneitä sieluja esimerkiksi, niin sitten tarvitaan vähän vahvempia otteita. Mutta jos joku haluaa apua esimerkiksi kodin energioiden puhdistukseen, niin minulle voi laittaa viestiä, niin voin siinä auttaa. Niin teen myöskin kodin energioiden puhdistuksia, jos joku on kiinnostunut. Ja tässä nämä tästä feng shuista tällä kertaa. Ja minulla on olemassa yksi meditaatiokin tähän feng shuihin liittyen ja näihin kodin energioihin liittyen. Mutta minä yritin etsiä sitä kansioistani tuolta, mutta en löytänyt sitä tähän hätään, niin voidaan tehdä se jossain toisessa vaiheessa joku toinen kerta, niin se on ihan kiva. Se auttaa vähän niin kuin, se meditaatio auttaa vähän niin kuin näkemään omassa kodissa, että missä siellä on tasapainoa ja epätasapainoa ja mitä muutoksia voisi tehdä. Että se on ihan kiva meditaatio siinä mielessä.
monet näyttää puhdistatte kodin energioita hyvää. Satu sanoo, että keittiössä rakastaa lukea kirjaa. Heikki lomalla paljon tavaraa roskiin. Kyllä, ja kannattaa kierrätykseen laittaa ja lahjoittaa niitä, jos ei itse jotakin tarvi. Jaana sanoi, että sinne taideaitaan hankki peilin ja pyysi puhdistusohjetta, niin se on kultainen, kultaisen värinen ja kivi on myös aitassa. Hankin vain kullanvärisiä juttuja sinne, niin nehän vetää sitten runsautta puoleensa ja laita vaikka sinne tänne joku kultapyritti tai sitriini, annat vaan niihin runsauden puolensa vetokäskyn. Sadulla on vaaleansininen makuuhuone. Se on erittäin hyvä väri makuuhuoneeseen, hyvä ja rauhoittava väri. Ja muutkin semmoiset vaaleat värit sopii, niin kuin semmoinen vaalean vihreä esimerkiksi. Niitä pastellisävyjä, taikka joku niin kuin vaalean punainen, ne hennot värit, ne on kaikki makuuhuoneeseen sopivia. Mä oon jossain vaiheessa niin näistä väreistä, niin väriterapiassa, kun pidin väriterapiasta luennon, niin siellä olen ihan kertonut, mitä värejä niin kuin kannattaa laittaa huoneisiin ja keittiöön esimerkiksi, ja mikä on niin kuin luovuuteen sopiva väri. Ne on myös mielenkiintoisia asioita, koska väritkin auttaa paljon elämässä, ja myöskin pukeutumisen suhteen, niin väreillä on merkitystä, ja niistä voi ymmärtää paljon niin kuin ihmisten persoonallisuudestakin, ja ne on mielenkiintoisia asioita. Sinikka sanoi, että energian tuntemus oli todella hyvä apu asuntoa etsiessä. Kyllä. Ransu sanoi, että oli jännä sattuma. Eilen juuri ripustin ikkunalle ison prisman ja muuta feng shui-tavaraa. Hienoa. Merja pienenä tyttönä odotteli, koska se rahapuu alkaa heittää niitä kolikoita. No eipä heitellyt. Hauskaa. On sitä pienten lasten logiikkaa. Ransu sanoi, että kannattaa myös laittaa sitruunoita eri paikkoihin kotiin. Jos homehtuu, niin silloin on negatiivista energiaa kodissa. Hyvä vinkki tuokin. Kyllä. Valorakin sanoo, että puhdistaa säännöllisesti kodin energioita. Hienoa. Oikein hyvä juttu. Nyt vaan sitten kokeilemaan näitä feng shui-juttuja. Kyllä niistä aina apua jonkun verran on. Ja ihan pienillä asioilla voi auttaa todellakin niin kuin kodin energioiden paranemiseen. Ja vielä lopuksi tähän sanon, että tämän minun kanavani voi tilata ja minun sivut löytyy Facebookista, Elenin hoidot ja tulkinnat. Kanavaani voi tukea superkiitoksella, superchatilla, superstickersillä. Ja ensi sunnuntaina 10.9. teen ryhmäterapian kello 7 illalla. Jos joku on kiinnostunut, niin lisätietoja löytyy minun sivuiltani. Ja se on semmoinen yhdistelmähoito arkkienkeli Samuelin terapeuttien ja arkkienkeli Gabrielin terapeuttien terapia. Erittäin hyvä ja voimallinen yhdistelmähoito. Ja nyt tässä sitten tulikin nämä tärkeimmät. Yrittäkää pitää energianne positiivisina ja puhdistelkaa energioita siellä kodissanne. On hyvä antaa huomiota kodin energioille, koska kuitenkin siellä olette. Ja myöskin työpaikalla, työpaikan energioihin, koska sielläkin vietätte
varmasti monia tunteja päivässä, niin kannattaa pitää huolta niistä energioista. Ja pyydän sitten vielä rukouksia kaikilta tänne meille, näihin tulviin tänne, ja toivotaan, että nämä kamalat vesisateet loppuisi nyt pian, ja saataisiin taas asiat täällä kuntoon. Mutta monilla ihmisillä tulee olemaan kyllä todella vaikeaa nytten. On tullut niin suuria tuhoja taas. On vielä ne parin vuoden takaisetkin niin tuoreessa muistissa. Ja nyt taas ihan sama juttu. Ja luulen, että paljon eläimiäkin on taas kuollut. Monia satoja kuoli lampaitakin silloin pari vuotta sitten. Ja uskon, että nyt on myös taas samanlaista. Että nämä on aina näitä ikäviä asioita. Mutta toistaiseksi ainakin tässä meidän alueella niin ei ole kuullut mitään, että joku olisi hukkunut taikka mitään muuta. Yritetään pysyä voimissamme ja pyydän teitä lähettämään rukouksia ja positiivista energiaa ja mitä tahansa itse kukin pystyy sieltä lähettelemään tänne päin. Niin olen kiitollinen siitä. Nyt sitä tarvitaan täällä. Oikein mukavaa illan jatkoa teille kaikille ja enkelihalauksia. Hei hei!